Me halutaan, että jokainen pääsee terveenä työpäivän jälkeen kotiin ja että saadaan työstä hyvinvointia ja jaksamista myös sinne vapaa-ajalle ja niihin muihin asioihin, jotka elämässä on tärkeitä. Nolla-ajatteluun sitoutuneena työpaikoilla investointi työturvallisuuteen ja työhyvinvointiin nähdään ennen kaikkea investointina tulevaisuuteen, eikä ainoastaan kulueränä. Ymmärretään myöskin sitä, että mitkä edellytykset tavallaan työpaikan pitäisi tarjota, jotta ihminen voi onnistua. Eli siellä pitäisi olla toimivat laitteet ja työkalut ja järjestelmät ja riittävästi tiedon kulkua. Nolla-ajattelussa keskeistä on yhteinen tekeminen ja se, että koko työpaikan voimin yhdessä halutaan parantaa pitkäjänteisesti työturvallisuutta ja työhyvinvointia. Johto omalla esimerkillään ja omalla panoksellaan saa koko henkilöstön mukaan yhteiselle matkalle. Epäkohdista voidaan puhua avoimesti, on keinoja käsitellä niitä, ei ole syyllistämistä. Se ei ole sitä, että tuijotetaan pelkkää sitä nollan tapaturman tavoitetta. Vaan enemmän kyse siitä, että sparrataan ihmisiä sieltä työpaikalla enemmän vielä niin kuin kohti onnistumista. Se ei ole pelkästään työsuojelupäällikön tai työsuojeluorganisaation tehtävä, vaan ihan jokainen meistä, jokainen työpaikalla voi vaikuttaa siihen työturvallisuuteen, työhyvinvointiin. Se on monesti myöskin semmoista ihan arkista työtä, se turvallisuuden kehittäminen, ja se on niin kuin luotava joka päivä uudelleen. Kaikilla työpaikoilla ne tapaturmavaarat ja tapaturmat ei ole se suuri riski, vaan riski voi olla esimerkiksi työuupumus tai epäasiallinen kohtelu, ja näihin myös tulee kiinnittää huomiota. On tärkeää muistaa, että enimmäkseen ihmiset onnistuu, skarppaa työssään, on hirmu virkeitä, on kiinnostuneita siitä omasta työstään ja haluaa kehittää sitä eteenpäin. Ja sitä potentiaalia kannattaisi hyödyntää ja sitten laatii sinne käytännön työkaluja, erilaisia malleja ja myöskin enemmän esille niitä ihmisten onnistumisia. Nolla-ajattelun toteuttaminen ei ole pikasprintti, vaan enemmänkin maratoni, jonka tulokset ovat koko henkilöstön kannalta positiivisia ja varmistavat työturvallisuuden ja työhyvinvoinnin joka päivä. Eli ihmiset on just ne, jotka siellä työpaikoilla onnistuu ja keksii ne hyvät ratkaisut ja on se avaintekijä siinä turvallisuuden kehittämisessä. Halutaan yhdessä oppia ja yhdessä kehittää, halutaan jatkuvasti parantaa. Sitä on nolla-ajattelu.